oli semmoinen, että oli tehnyt päätöksen mun toimeentulohakemuksista ja siellä oli saatu 1000 euroa johonkin yritystuloja, vaan miten se meni. Niin mitähän tuloja ne oli siellä? No mä katsoin siitä teidän tilioon. Joo. No mitä sitä siitä näitte? No siitä näin sen verran, että teillä on tullut näitä tuloja, mutta sehän on aina hankala, että tuossa toimeentulotuessa ei noita menoja hirveästi huomioida, mutta tuloja sitäkin enemmän. Joo, mutta eihän ne ole tuloja, tilisiirrot. Eli siis mikä nyt tarkoittaa tuloja? Eihän jokainen tilisiirto mitään tuloa ole. Sehän voi olla joku muu tilisiirto. Meille se tulkitaan valitettavasti. Meillä ei jotain pikavipiä. Joo, mä ymmärrän sen, jos on semmoista rahaa, joka tulee ihmisen käyttöön, mutta eihän sen ne summat, mitkä siellä on, niin eihän ne ole tullut mun käyttöön. Nehän on mennyt... Onko se firma, niin kun on tämä yksittäinen toiminimi? Toiminimi, joo. Ja jos firma siirtää tiliä toisille itsellensä, niin eihän siellä mitään synny mitään tuloa. Jos mä otan firman tililtä, mulla on 2 tiliä. Mutta ne onkin just no niin, meille kaikkein hankalimpia nää. Että jos mä siirrän... Ei ole osakeyhtiö ollenkaan kysymyksessä. Niin, mutta jos on toiminimi, niin on hirveän hankala meidän... Niin kuin, jos mä siirrän omalta tililtä... Se, mikä on tuloja. Siis, mutta ei no, en mä nyt siihen. Mutta jos mä siirrän, mulla on 2 tiliä ja mulla on toiminimi. Jos mä siirrän toiminimen vaikka 200 omalle tilille ja sit siirrän 200 takaisin sille toiminimen tilille, niin eihän sinne mitään synny tuloa. No ei, sinne sille ei valita. No... Niin, että se on ihan siis, että eihän niitä noin voi laskea. Siis, ja sitten siinä on se toinen, mulla on siellä, mutta mun täytyy nyt sanoa, että eihän mä sano mitenkään tolkua siitä, että mistä semmoinen 1000, mikä se oli 30. Olisi. Mä oon ihan laskenut, että minkä se toimittaa. Niin, kyllä mä ymmärrän sen. Niin, että kaikki panot on tuloa teidän laskuun. Joo, näin tulee on. Se on meidän linja. Joo, ei se voi olla, tai siis totta kai teidän linja, missä tämä linja on syntynyt? No meillä on tämä perusturvalautakuntahan ne asettaa, että pitää mun päätöstä pystyy tekemään oikeusvaatimuksia. No mähän olen tehnyt jo tietysti. Eihän se nyt, sehän on... Tässä on oikeusvaatimus aikana muuttunut ensimmäinen 4. Kyllä mä ymmärrän. Se on jo siellä teidän postissa oikeusvaatimus. Joo, no hyvä. Niin, mutta se, että sehän on ihan... Valmittelee sitten uudestaan, ja tulee sitten loppelee sitten mun pöydälle. Niin, että haluaa, tai voi sitä valmistella ilman sitä lautakuntaa? No jos on selkeä virhe, niin sitten nehän me korjataan sitten laskuvirhe tai joku tämmöinen. Jos on esimies on eri mieltä, jos se katsoo niin, että ne... Sinä on kyllä hyvä, että saadaan tulta joku selvitys, mihin ne varat on käytetty. Mä kyllä näin, että siinä oli erilaisia lautaostoja ja muita. Joo, no okei. Okay. Siis, no tämähän on, siis mä en tiedä nyt, että tässähän on tämä henkilö, tai siis te käsittelijä vaihtunut, niin sehän on syksystä lähtien mennyt niin, että mä oon sen kerran sinne selvittänyt teille. Nyt mä selvitin tuossa tietenkin tässä uudestaan. Ja korjutan hänen vanhaa rakennustaan, mutta eli siis jos mä käyn rautakaupassa ostamassa 4 000, hän antaa mun tilille 4 000, ja käytännössä mä oon pyrkinyt niin, että ne olisi täsmälleen samat summatkin aina siinä samassa tiliotteessa. Mutta mutta mä tarkoitan, että tämän menettelyhän mä oon selittänyt, tämä on ehkä jo syyskuusta lähtien viime vuonna. Joo.
liikenteeseen. Tää. Ja sitten nämähän ei nyt voi olla mitenkään, mä puhun näistä, siis jos on oma, niin sanottu oma, siis on oma tilisiirto firma, kun ne on täsmälleen samanlaisia tiliä, niillä on vaan nimiero ylhäällä. Että tavallaan jos mulla jotain tuloa joskus tulee, niin ne menee tietenkin sinne firman tilille, tai on olemassa hyvä, että on olemassa siis firman niminen tili, mutta mullehän ne tulee ihan täsmälleen. No, mä en nyt... No mä kun saan sen oikeutuvaatimuksen, niin mä vähän katson sitä historiaa. Joo, ja katsokaa niitä edellisen päätöksienkin historiaa, koska siellä joo, se on... Mä ne näen, niin se rutiini on siellä nyt pyörinyt näin, ja se on hyväksytty aikaisemmin, tämä, mitä mä kuvaan. Aikaisemmin saanut sen tukea. Oonhan mä saanut tukea joka kerta, kun ei firman tulot ollut liian isot. Ja tammikuussa taisi olla liian isot tulot. Mutta sanotaan nyt noin joka toinen kuukausi ainakin firman tulot ei ole. Siis firman tulot on pienemmät kuin se on ihan pienimuotoinen. Niin jo. Näkee sitä liikevaihdosta, että ei ole kysymys sitä elinkeinotoiminnasta. Okei. No. Mutta kuitenkin on niinku periaatteessa, mä puhun vähän periaatteessa, että sitä aina meitä peräänkuulutetaan, että meidän pitäisi tukea, mutta... En mä ole ikinä peräänkuluttanut. Muuta kautta tukea. Joo, no tää on nyt, tässä ei nyt ei voi kysyä. Puhua yritystoimintaa kuitenkin on. No, joo, no se kai jotain ratkaisi. Mutta ei ole meille se, mitä ne tuijotetaan. Vaan mitä se tuijotetaan? No sitä, että miten ihminen pärjää. Niin, kyllä. Mutta ne rahat menee yritystoimintaan, niin ei siinäkään mitään järkeä. Niin, mutta mä en ymmärrä, miten ne menee yli yritystoimintaan sosiaalituen rahansa. Siis, että eihän ne riitä edes... Sosiaalityön, mutta jos ei se yritys tuota, niin emme voi sitten niin kuin pitkään aikaa tukea semmoista toimintaa, mikä ei tuota. Niin, mutta että... tätä toimintaa tuoda. Niin. En mä ymmärrä, kun jos, eihän sosiaalituella käytännössä, jos hyvä, jos sillä päätä, siis oikeus. Jokainen tietää. Niin, eihän siellä silloin mitään voi jäädä millekään yritystoimintaan. Niin. Mutta tavallaan mä tarkoitan sitä, että yritystoiminta ei saa tehdä sitä, että ihminen joutuu sen takia niin toimeentulotuen varaan. No, eihän... No, se on selvä, mutta eihän se tässä ainakaan muu kohan semmoista kysy. Mähän on ikinä saanut. Vaan meillä ei ole siihen mitään ohjeita, että on ihan tapaus tuosta niin. Sieltä. Se kun tulee se oikeutuvaatimus, niin mä juttelen tuon esimiehen kanssa, niin sitä on sitten linjata sitä, että se on hänen hommiaan niin kuin miettiä sitä. Että... Niin, ei tässä turhaan, mutta siis tästä kävi nyt selville se, että kaikki mitä tulee tilille rahaa, niin on sitten teidän mielestä tuloa. Kyllä, niin näin. On meillä nyt annettu semmoista ohjeita. Ja vaikka se olisi ihan vanhemmilta saatu avut. No kun mä sen ymmärrän, mutta jos on oma siirto, siis kahden tilin välillä, siis jotka on oma tili, niin eihän se voi olla mitenkään. Siis, mä voin sen vielä katsoa. Niin. Ei kun mä lähinnä... No kun mä en osaa sanoa, kun se summa oli, eihän sitä pystynyt siihen. Joo, mutta mä näen sen tuossa, niin. Kun mä menen tuonne toimintaan. Että miten se summa on? Mä tutkailin sitä, ja jos sä oot kerran jättänyt sen oikeutuvaatimuksen. On se
siellä teillä. Siinä hei, no sen verran siitä nyt, että tässä yhdessä kuoressa on niitä kaksi, eikö kolmeko näitä, mutta voin mä laittaa, totta kai mun tarkoitus laittaa, mutta mä en tiedä nyt pääsikö mä tänään. Joo. Siis niitä semmoisia pikkukuitteja jäi tähän siihen tulokuoreen, kun mä laitoin sen nipun sinne takaisin semmoisenaan sen. Sen, mutta tota, mä laitan ne erikseen ne pikkukuitit sinne tulemaan. Tehdään sille. Just, joo, hyvä, kiitos. Joo, hei.